saatanan kuin koira. No niin, tervetuloa seuraamaan Matusvaren V-logia. Mulla on ollut tänään, tai siis mulla on ollut tässä useamman viikon itse asiassa, vähän tylsää. Koska tämä Suomen kevät on ollut nyt sitten sellaista, että toisena päivänä täällä on aurinkoista ja lämmintä, niin kuin tänäänkin. Sitten kun mä päätän, että no niin, mä voisin tässä oikeasti tehdä jotain, vähän autoja tai jotain, niin sitten tulee yhtäkkiä joku saatana, no, lunta. Ihan sillä tavalla, että täytyisi ruveta kolaamaan. No, mua ei kiinnosta luure kolaamaan yhtään ja mitään muutakaan. Mä ajattelin, nyt kun tuli hieno ilma, mulle oikeasti on minkäännäköistä ideaa, mitä helvettiä mä olen tekemässä. Näin niinku V-logiin siis, kyllähän mä nyt, mulla tuossa kaiken näköistä tekemistä on, mutta en mä tiedä, onko se niinkään V-login arvoisia kuvaukselle, että haluan nähdä, kun mä siivoon mun keittiötä tai jotain muut tämmöstä. Mä luulen, että se ei ole semmoista, mitä te jaksatte katsella. Mutta mä ajattelin, että mulla on semmonen yksi tietokoneen kotelo. Se on nyt sit ollut muutamallakin ihmisellä. Mä oon myynyt sen, mä oon antanut sen, mä oon lahjoittanut sen, se on lähtenyt multa aina ja se tulee aina takaisin jonkun helvetin mutkan kautta. Niin tänään mä ajattelin räjäyttää sen. Ei ehkä ihan niin dramaattista, miltä mä saan sen kuulostaa, vaan mulla on kaikennäköistä autoromua. No mun sattuu olla siellä airbagein. Niin mä sain tuossa ehtoilla semmoisen tosi vinkeä idea, mitä mahtaa tapahtua, jos mä pistän sen airbagin sinne satana kotelon sisälle ja sitten mä räjäytän sen airbagin. Tietenkään mun täytyy sitä heti sanoa tähän alkuun, että älkää kokeilko tätä kotona. Airbag on oikeasti, se on ihan oikeasti hiukan vaarallinen, kun se räjähtää tai kun se aktivoituu siis. Siinä oikeasti voi satuttaa itsensä hyvin pahasti. Mä olen suunnitellut tätä jo pidemmän aikaa ja tehnyt kaikennäköisiä pieniä valmisteluita, jotta vahingolta säästytään. Joten älkää tehkö tätä kotona. Mutta nyt mä teen tässä pari juttua teille. Se on taas muutama sekunti. Sitten mä vien kameroita paikalle ja sitten katsotaan, kuinka hyvin tää homma lähtee liikkeelle. Tai sitten siinä käy sillä, se ei aktivoidukaan eikä tapahdu yhtään mitään. No, se nähdään. Kotelo on siinä. Tossa on GoPro, tuolla on GoPro, tuolla on yksi kamera, tossa on toinen. Mä lyön kamera käymään ja sen jälkeen mä lainaan vähän sanontaa tuolta Hydraulic Press Channelilta, että here we go! Mä latasin kaikki kamerat. Kaikki oli paikallansa. Ja mulla oli airbag johdotettu koneen sisälle. Mä olin varmistanut, että jos jotain lentää, ei lennä naapuriin, ei lennä mihinkään. Lapset on sisällä, kissat on sisällä, kaikki on ok. Oli kuule oikeanlaista johtoa, olin tarpeeksi pitkällä ja oli kuule akut ladattu ja kaikki. Mutta tiedättekö mitä? Mä en missään vaiheessa varmistanut, että onko se ehjä airbag. Mua. Tätä voisi sanoa, että tää oli jo clickbaittiä. Mut hei, mä oikeasti yritin.
mä epäonnistuin ja mä meinasin, että mä kuvaan tän ja mä en julkaisi tätä, mutta kyllä mä tämänkin julkaisin. Te saatte vähän ottaa hupia tästä, koska tämmösiä itseasiassa harmi kukaan julkistaa näitä epäonnistumisia. Mä luulen, että toi tietokoneen kotelo on kirottu. Se ei vaan halua lähteä täältä ikinäkään. Jos mä mitään muu keksin, niin jossain vaiheessa mä voin vetää tuolla noin Death Wagonilla sen yli ja katsoa, mitä siitä jää jäljellä. Mutta mä oon ollut Matusvare ja tää oli V-Logi. Tulee näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.